Joo, tämä meidän vieraamme on hyvin mielenkiintoinen. Israel-ystäväthän on messiaanisia juutalaisia jo tukenut aikamoisen ajan. Ja alun perin Israelin ystävät silloin 102,5 vuotta sitten sitä oli perustamassa messiaaninen juutalainen, joka sai sen aikaiseksi, että tämä järjestö perustettiin. Ja nimi oli Naftali Rudninski, joten se on hyvin luonnollista, että me jatkamme tällä linjalla. Meillä on noin 10 messiaanista pastoria täällä Suomessa kiertueella. Victor Blum on eräs heistä. Ja me olemme kiertäneet täällä vähän ympäri Suomea ja meillä on hienoja tilaisuuksia. Meillä on 60–70% meidän tuesta nykyisin laskutavasta riippuen menee messiaanisten juutalaisten tukemiseen. Ja näiltä kierroksilta niin me tilitämme lyhentämättömänä näille messiaanisille nämä tuotot. Victor Blumin historia on hyvin mielenkiintoinen. Hänen vanhempansa ovat Venäjän juutalaisia ja Victorin isä oli hyvin lahjakas, mutta aina kun hän yritti eteenpäin, yksi ainut syy esti hänen pääsemästä eteenpäin. Ja hänelle sanottiin aina, että sinä et pääse eteenpäin, koska sinä olet juutalainen. Ja tilanne oli se, että hän oli ilman muuta kelpoinen varmasti mihinkä tahansa virkaan, mutta hän sitten siirtyi viraan, jossa sitten hän sai toimia Tarton yliopistossa professorina. Ja hän toimi siis kommunistisessa puolueessa ja oli kunnon kommunisti. Niin kuin siinä, muistatte siinä kertomuksessa Nataliasta, että niin hänellekin käy vähän samalla lailla, kun Natalia kirjoitti, että heille syntyi 4 kissanpoikaa ja kaikki kunnon kommunisteja. Ja sitten opettaja sanoi, että aivan mahtava aine, että nyt sun täytyy kirjoittaa jatko-osa, että miten ne kunnon kommunistit pärjää sitten. Ja Natalia kirjoitti seuraavan aineen ja sanoi, että heillä on syntynyt 4 kissanpoikaa ja niistä on 3 kunnon kommunistia. Opettaja sanoi, että no mitä sille yhdelle tapahtui, kuoliko se? Ei, sanoi Natalia, sillä aukesi silmät. Victorin isällä aukesi korvat, nimittäin hän kuunteli BBC-lähetyksiä ja näki tämän, mitä Tsekkoslovakiassa ja Unkarissa tapahtui, ja hän alkoi ymmärtää, että tämä kommunismi ei ole ihan oikein. Mutta ei hän varmaan sitä koskaan, ainakaan kovin julkisesti Neuvostoliiton aikana sanonut, mutta siitä oli seurauksena se, että kun hänet esimerkiksi kutsuttiin luennoimaan vaikka Itävaltaan, niin tämä Viron KGB:tä vastaava elin piti huolen, että Victor jäi kotia ja vanhemmat sai vaan lähteä. Ne laski, ettei kukaan lapsiansa sitten jätä. Eli pelkäsivät. Mutta Victor sanoi, että se oli siis ihan hullua se kommunistisen aikana. Siellä kaikki pelkäsi toisiaan. Kukaan ei oikein luottanut kehenkään. Ja te voitte kuvitella sitten, kun Victor seurasi tätä isänsä uraa. Hänen isänsä oli tieteellisen ateismin ja filosofian opettaja siellä yliopistossa. Ja Victor opetti sitten näitä aineita myöskin siellä Tarton yliopistossa. Ja sitten eräänä päivänä hänelle tuli semmoinen nuori nätti tyttö, sinne opiskelija, joka oli Ukrainasta, Ukrainan juutalaisia, joka oli myöskin lähtenyt pakoon siellä olevia tämmöistä antisemitismia vastaan. Ja he sitten rakastuivat ja menivät naimisiin ja nyt heillä on jo aika monta lasta. Eli se asia on mennyt oikein hyvin. Mutta sitten tapahtui sellainen asia, johon Victor ei ollut varmasti varautunut, eikä hänen vaimonsakaan. He tapasivat siellä Virossa tämmöisen helluntaiseurakunnan pastorin kuin Stanislav Sirel, kuinka moni teistä tietää. Minä tunnen. No niin, osa tuntee. Oli just puhe, että Sirellä olisi hyvä taas tulla tänne Suomeen. No, erittäin hyvä puhuja, eikö ole? Siis aivan fantastinen. Ja niin hän sitten Julia Blumin kanssa kävi Raamattua läpi ja Julia tuli uskoon. Victor vähän vastusteli, mutta kyllä Herra otti hänetkin. Että sitten he tulivat uskoon molemmat ja sitten heille tuli selväksi, että he haluavat Israelia ja Jerusalem. Ja siellä he tapasivat muutamia suomalaisia, jotka ehdotti, että tulisi Suomeen. Ja isossa kirjassa hän suoritti tämmöiset pastorin perusopinnot.
Ja sinä aikana hänen vaimonsa, muun muassa tuolla Julian kirjoja myynnissäkin, kirjoitti sen ensimmäisen kirjansa käytyään Virossa naisvankilassa Jobin kirjan pohjalla, ketä etsit, mitä itket. Se on hyvin koskettava kirja. Ja sitten heille tuli myöskin siellä työnäky siitä, että he perustaisivat Jerusalemiin messiaanisen seurakunnan. Ja niin he tekivätkin. Even Israel on tämän seurakunnan nimi. Ja se on tiettävästi suurin Venäjää puhuva messiaaninen seurakunta Israelissa. Ja Viktor on ollut tuon seurakunnan pastorina 15 vuotta ja Israelin ystävien vieraana 12 vuotta. Että kyllähän muutaman vuoden kerkisi olla ennen kuin me hänet kaavattiin vieraaksi. Hän on lähes joka vuosi ollut meidän vieraanamme ja taas odotamme ilolla ensi vuonna. Ja tämä Viktorin vaiheet on niin, että hän on tällä hetkellä tuolla Yhdysvalloissa, New Yorkissa opiskelemassa jatko-opintoja, niin hänestä tulee nyt sitten kovin viisas mies. Viisas hän on ollut tähänkin mennessä, mutta nyt sitten tulee, ajatelkaa miten kiva mulla on. Se on vähän niin kuin poliisista sanottiin, että ennen oli yksi poliisi osasi kirjoittaa, toinen lukea, niin tiedättekö minkä takia siellä on nykyisin 3 siellä autossa? Se 3. haluaa olla sivistyneessä seurassa. No joo, leikki. Mutta joka tapauksessa meillä on ollut mahtavia nämä matkat ja Viktorilla on paljon varmasti hyvää sanottavaa. Annetaan hänelle nyt puheenjohtaja.